Tervetuloa tänne Ideapark Jäävuoren juurelle. Ollaan tätä nyt tehty useamman kuukauden Rovaniemen ammattikorkeakoulun jäälabrassa. On jäädytetty toi alusta tosta, eli tavallaan toi ydin. Siinä on semmoisia 3-4 tuhatta kiloa painavat paljat on tuolla alimmaisena. Sitten koko ajan mennään ylemmäs, nyt ollaan reilussa 10 metrissä. Sinä olet tämä idea isäntä, eikö niin? Joo. Mistä se Tää on lähti? pienimmästä päästä mun keksintöjä. Aivan. Miten se lähti tämmöinen jäävuori-idea? Se lähti sitä Leijonakita-ohjelmaa, kun tuli se formaatti. Leijonakita-ohjelmasta piti keksiä siihen joku juttu. Ja mulla oli näitä lumia ja jäähän liittyviä keksintöjä useampi. Mä ajattelin, että pitää tehdä sen niin iso juttu, että sitten se erottuu sitä massasta. No eiköhän lähetä sitten vaan vuoren vallatukseen, vai mitä pojat? No, me ollaan kyllä nyt riehuttu koko viikko, että ei taida nyt oikein. No come on, Miikka. Keijo, lähdetään vuorelle. Mun pitää aikaan reenata. Ei, no ei ne pojat nyt lähde. Olisiko sulla mitään muuta sitten kuin tuo jäävuori?